Tänä iltana, kun me olemme jälleen koolla Herramme ja vapahtajamme Jeesuan nimessä, niin kun on kysymys nämä ajat, joissa me eletään juuri ennen meidän Herramme ja vapahtajamme Jeesuan pikaista paluuta, niin Paavali, meidän tietääksemme viimeinen kirje, jonka apostoli Paavali kirjoitti, lienee toinen Timoteus-kirja. Näin ymmärretään, että se on hänen viimeinen kirjansa. Ja näin nämä viimeiset sanat on aina erikoisen tärkeitä. Tämä koko kirja on niin vahvaa sanaa. Mutta nyt tänään me katsomme paria asiaa, jotka on arameassa valtavan selkeitä. Ja ne ei tule ihan käännöksissä läpi sellaisella tavalla kuin toivoisin. Ja nyt toinen Timoteus-kirja, luku 3. Tiedä se, että viimeisinä päivinä on tuleva vaikeita aikoja, koska ne on yliluonnollisesti vaikeita aikoja. Sillä ihmiset ovat silloin, ja me luetaan nyt nämä sanat, mutta se on kaksi semmoista erikoista sanaa. Tässä on kaksi erikoista sanaa, jotka ei tule läpi, ja me katsotaan niitä paria kolmea sanaa. Ensiksi ihmiset ovat silloin itse rakkaita, mutta tässä tämän voi myös kääntää sielunsa rakastajia. Ne rakastaa sitä omaa itseään tai omaa sieluansa. Yhdysvalloissa, kun joskus käy, niin siellä on, lentokentilläkin on niitä lehtiä, niin siellä on semmoinen lehti, jonka nimi on Self, eli minä itse, Self. Ja jos 20-30 vuotta semmoinen lehti olisi ollut jossain, niin ihmiset olisi katsonut, että mitäs outoa touhua tämä on. Mutta se on tänään hirveän suosittu se ollut se lehti, Self, että minä itse. Mitä voin tehdä itseni edestä, se on suuri. Siis tähän me olemme vajonneet. Ja sitten rahan rakastajia, rahan ahneita, siis toinen Timoteus luku 3. Rahan rakastajia, se on arameaksi. Eli rakastetaan sitä selfieä, eli itseä, ja sitten rakastetaan rahaa. Sitten siinä on näitä tällaisia kuin kerskailijoita ja itse rakkaita tai ylpeitä. Ja sana ylpeitä on arameassa myöskin tarkoittaa kovaa äänisiä. Ylpeitä ja kovaa äänisiä, että se on niin kuin minä tulen tässä, nyt kaikki huomioikaa minut ja minun tarpeet. Jos mä en ole jonon kärjessä, niin mä tulen siihen. Ja nyt kaikki kuunnelkaa, mitä minä sanon. Eli se on ylpeitä ja kovaa äänisiä. Ymmärtäkää tämä nyt oikein, että se tarkoittaa, aina pitäisi kuiskatakaan. Sitten herjaajia, mutta sitten sen jälkeen tulee todella mielenkiintoinen ilmaisu, mikä on tällä, että vanhemmilleen tottelemattomia. Se ajatus on siinä mukana, mutta se on kirjaimellisesti vanhemmilleen tottelemattomia. Arameassa hieman eri tavalla, se on omille ihmisilleen sopimattomia tai omille ihmisilleen taipumattomia. Ajatelkaa sitä hetkeksi. Omille ihmisilleen sopimattomia tai omille ihmisilleen taipumattomia. Se voi tarkoittaa perheelle, perheenjäsenille ja totta kai vanhemmille ennen kaikkea. Mutta se aramean sana ei ole vanhemmille, vaan omille ihmisille taipumattomia. Minä olen minä ja mun ei tarvitse sopeutua muihin. Tämä on osa sitä ajan henkeä. Juuri näin. Niin kuin kouluissa yksi ihminen sanoi, että minun päämääräni on olla niin erilainen kuin isäni on. Mä en halua olla ollenkaan niin kuin isä, jos isä oli. Niin, tässä ei ollut kysymys mistään ongelmaisästä, vaan että periaatteessa minä haluan olla se minä ja minä suurella kirjaimella itseni
eikä mun tarvitse sopeutua niihin muihin, jotka on mun ympärillä. Mä määrään oman itseni. Ja juuri tää henki on siinä, kun ei totella myöskään vanhempia. Mutta jos huomaatte, ei ole kysymys vain vanhemmista, myös muusta perhepiiristä, ettei sopeuduta. Ei ole niinku liikenteessä sitä, mikä se on se yield sign suomeksi. Yield sign. Kun sä tuot pikkutieltä suurelle tielle, niin siinä on se kolmio. Anna tietää, mikä se merkin nimi on? Etuajo-oikeutettu tie. Joo, niin ei anneta etuajo-oikeutta kenellekään muulle, vaan mä tulen tästä. Mä en sopeudu. Ja siinä on, joo, ja myös omasta kansasta ja ryhmästä, kun on puhe. Siis tää on osa ajan henkeä. Ja sen jälkeen tulee mielenkiintoinen sana, se on suomalaisissa raamatuissa kiittämättömiä. Se on mielenkiintoinen englantilaisessa ja kreikassa, mutta arameaksi, mikä oli Paavalin erikoiskieli, jonka hän tunsi sisältä ja ulkoa. Hänhän osasi nämä Talmudin jutut ja nämä suulliset lait, mitkä on kaikki arameaksi. Tämä sana kiittämättömiä on armon kieltäjiä. Mikä on lopun ajan sukupolven yksi suurimmista ongelmista? Tämä on siellä pohjalla. Ollaan armon kieltäjiä. Ei ensiksikään. Se on arameassa näin. Se on arameassa näin. Armon kieltäjiä. Sen voi kääntää eri tavoilla, mutta se on kirjaimellisesti armon kieltäjiä. Juuri näin. Armon kieltäjiä. Ei oteta vastaan sitä hyvyyttä, joka on vanhemmilta ja muilta armona. Eikä sit osata ottaa vastaan Jumalan armoa. Ja siitä johtuu sitten kiittämättömyys. Ei osata sanoa kiitos. Tämä on todella sen ajanhenki. Mä tulin juuri matkatoimistosta pari päivää sitten ja yksi ihminen oli tulossa mun perässä, semmoinen jotain 5 metriä, niin mä odotin ja avasin oven, vasta kutsi, tässä vaikka saa. Hän ei millään tavalla reagoinut siihen, että mä avasin oven, eikä mä sitä niin välittänytkään, vaan mä ajattelin, että olipa mielenkiintoista, edes nyökännyt, eikä sanonut kiitos, vaan tästä vaan mentiin läpi, että tähän kuuluu asiaan. Niin kun me sanottiin yhdelle ihmiselle kaupalla kerran, yksi israelilainen nuori, että tiedätkö, että Jumala sinua rakastaa? Hän sanoi, minuako? Totta kai! Hän minua rakastaa. Of course, joo. Totta kai hän minua rakastaa. No niin, hän voi sanoa sen oikeastikin, mutta siis tämä kiittämättömyys. Ai. Eli armon kieltäminen. Kiittämättömyys johtuu siitä, että me ollaan armon kieltäjiä. Että sinä ja minä välttämättä, mutta tämä sukupolvi. Ei oteta vastaan armoa riittävästi, eikä oteta armosta asioita. Ei oteta armosta se, mikä on. Siinäpä onkin iso asia. Se Pentti Holin saarna silloin Jadasmonassa, siinä oli todella syvyyttä siinä, että 3 sanalla voidaan muuttaa maailma. Anteeksi, kiitos, ole hyvä. Muistinko oikein? Tähän tyyliin hän taisi puhua. Anteeksi, kun me tarvitaan tunnustaa, että olemme väärässä. Kiitos, siinä on se, että otetaan armoa ja ole hyvä. Ja annetaan armoa, tai pyydetään palvelusta. No niin, siinä on sitten näitä muitakin sanoja, rakkaudettomia ja epäsopuisia panettelijoita, ja sitten hillittömiä, raakoja, hyvän vihamiehiä. Mä en näihin nyt kaikkiin rajoa, mutta sitten tulee mielenkiintoinen sana, pettureita. Ja se on englantilaisessa raamatussa
sanalla liiton rikkoja. Liitot, sopimukset ei merkitse ihmiselle sitä, mitä pitäisi merkitä. Mutta nyt otetaanpa taas aramea tähän mukaan. Arvatkaapa, mitä muuta tämä sama sana, aramean sana, tarkoittaa. Mikä tarkoittaa petturia? Se tarkoittaa täydellisiä tai täysiä. Nyt tätä pitää hieman selittää, mitä se on. Tehän muistatte, kun Laodikean ihmiset sanoo, että minä olen, mulla on kaikki. Minulla on kaikki, mitä tarvitsen. Minulta ei mitään puutu. Otetaan se sanankohta ihan sieltä esille. Se on ilmestyskirjan luvussa 3. Ja tässä sanotaan näin. Sillä sinä sanot, jae 17. Minä olen rikas. Minä olen rikastunut. Enkä mitään tarvitse. Etkä tiedä, että juuri sinä olet viheliäinen ja kurja ja köyhä ja sokea ja alaston. No, mikä teille laudikelaiset tähän tilanteeseen on tietysti se, että oli armonkieltäjiä ja sen mukana tuli kaikki tämä muu ylpeys ja kaikki tämä muu homma. Mutta sitten, kun he sanoivat, että minä en mitään tarvitse, tämä petturina oleminen tai liiton rikkominen, se ei ala ihmissuhteesta. Se alkaa Jumalan suhteesta tässä sukupolvessa. Et ei oteta Jumalan armoa armosta. Ja sanotaan, että minä pystyn itse tekemään itseni sellaiseksi, niin kuin minä haluan. Ja muuten yksi näistä sanoista on myöskin se, että se on tämä impulsiivisuus, että mitä nyt pitää saada, se pitää saada heti. Nyt, heti, niin kuin Esau. Minä haluan sen hernekeiton, vai mikä, ei se hernekeitto ole, mutta se ruskea keitto. Minä haluan sen keiton nyt. Mä en halua sitä huomenna. Mulla on nälkä nyt. Mä haluan kaiken nyt. Anna minulle se osa, niin kuin tuhlaajapoika sanoo, mikä tulee minulle myöhemmin nyt. Se on tämä impulsiivisuus, ja mikään ei saa tulla mun tielleni. Ja sitten tämä voittamattomuusidea, tämä voitto, että mä voitan kaikessa ja pääsen eteenpäin kaikessa. Siihen sisältyy se idea myös, että se täytyy kaikki saada nyt. Eikä me hyvänen aika opeteta oikeaa voittoa eikä rukousvastauksia vastaan. Mutta se, että tämä oma minä määrää elämää, silloin kaikki pitää saada nyt. Ja silloin ihminen, kun sanoo, että minulla on se, mitä tarvitsen, mä voin itse itsessä järjestää, olen itse riittonen ja kaiken tämän, niin silloin siinä mukana ihminen ihan kevyesti rikkoo liitot ja sopimukset. Oli aika, jolloin oli aika, jolloin sana merkitsi sana. Sanalla tehtiin sopimuksia. Ihan suullisesti tehtiin miljoonien markkojen tai dollarien kauppoja. Ja kun joku asia sovittiin, niin siitä sitten pidettiinkin. Nykyisinhän ei tolleen voi tehdä. Jos se kaikki on paperille kirjoitettu ja nimet alle monen kertaan, niin ei tule hommista mitään. Täytyy olla niin varovainen. Mutta kun me ajatellaan meidän suurta ja hyvää Jumalaamme, kun hänen sanansa on, niin se on niin. Hän ei ikinä muuta sanansa. Hän ei ikinä muuta lupaustansa. Ja sen mukaan, kun me pyrimme olemaan sanamme takana, niin me voidaan arvostaa Jumalaa, joka on sanansa takana. En usko, että on yhtään ihmistä, joka olisi aivan täydellisyyteen päässyt tässä. Se on helppo lipsahtaa, lupaa jotain pikkujuttua ja se unohtuu ja sitten täytyy sanoa, minä unohdin, anteeksi. Mutta me tulee pyrkiä siihen, että me ollaan sanan takana ja sitten välttää lupaamasta, ettei sellaisia asioita, mitä me ei voida
hebreaksi me sanotaan bli neder, ilman vannomista. Että se on niin kuin, että jos joku asia ei ole varman päällä. No pettureita ja väkivaltaisia ja pöyhkeitä ja kaikki tämä. Mutta sitten tässä tulee se toinen suuri valtava lauseke. Hekumaa enemmän kuin Jumalaa rakastavia. Miten tämä on arameaksi? Hekumaa enemmän kuin Jumalaa rakastavia. Arameaksi se on hekumaa enemmän kuin Jumalan rakkautta rakastavia. Ajatelkaa, hekumaa enemmän kuin Jumalan rakkautta rakastavia. Mikä ero tässä on? Tässä on suuri ero. Kun nopeasti ajattelee, niin ei siinä niinku huomaa eroa. Mutta siinä on valtava ero. Koska mehän ei voi ihmisenä tästä vaan päättää, että nyt mä rakastan Jumalaa. Nyt tästä eteenpäin musta tulee tosi Jumalan rakastaja. Ei se pelaa tosta noin. Apostoli Johanneskin sanoi, että siinä on rakkaus, ei siinä, että me rakastimme Jumalaa, vaan että hän rakasti ensin meitä ja antoi poikansa meidän syntiemme sovitukseksi. Ja toisessa kohtaa hän sanoi, että eläisimme hänen kauttaan. Hän rakasti ensin meitä. Tämä on juuri sitä, että me voidaan rakastaa Jumalaa ottamalla hänen rakkautensa vastaan. Ja tällä rakkaudella rakastaa häntä takaisin ja rakastaa kaikkia muita. Ja siinä on rakkaus, että me pidämme hänen käskynsä, ja hänen käskynsä eivät ole raskaat. Jos me tunnetaan Jumala, me tiedetään, että meillä on niin hyvä isä, että hänen käskynsä ja kaikki säädöksensä on hyviä. Ne ei kerta kaikkia ole raskaita. Ajatelkaa ihan luonnollisesti. Jos te vertaatte Raamatun lakeja Hammurabin lakeihin esimerkiksi. Tehän muistatte tällaisen miehen kuin Hammurabi. Sieltä Mesopotamiasta, eli kaksoisvirtojen maasta. Sillä oli vaikka, se oli parisataa Abrahamin ajan lähellä siinä, mutta vaikka niillä oli mielenkiintoisia lakeja, niin tämän maailman laissa ei ole sellaista armollisuutta, joka 7. päivä, älkää tehkö töitä, vaan levätkää. Tämä on siis valtavaa armoa ja laupeutta. Ja Jumalan laissa on oikeudenmukaisuus niin sulautunut tähän armollisuuteen. Se on jo Mooseksen laissa. Ja sitten kun me mennään uuden liiton puolelle, niin se ei ole vaan, että rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Se on jo valtavan suuri asia. Sillä päästä se on hyvin eteenpäin. Mutta sitten tulee, että te rakastatte toisianne niin kuin minä olen teitä rakastanut. Ja se voidaan lukea näin. Rakastatte toisianne niin kuin minä teitä rakastan. Meidän täytyy jatkuvasti olla tässä rakkaussuhteessa Jumalaan, jotta me voimme rakastaa toisia. Jos me ei olla Jumalan rakkauden rakastajia, niin emme hyvänen aika voida silloin välttää sitä, että me muualta etsitään sitä tyydytystä. Eli tämä homma menee siihen, että jos me luetaan ensimmäinen Mooseksen kirja ja ne alkuluvut oikein, niin ensimmäinen synti ei muuten ole se, että ihminen otti tiedonpuusta, jos olette huomanneet sen. Mä silloin, kun olin nuori ja kävin kiertokoulua, no jotain koulua kävin, niin mä en huomannut sitä, että ensimmäinen synti ei ollut se hyvän ja pahan tiedonpuusta ottaminen. Vaan ensimmäinen synti oli laiminlyönnin synti. Mitä Herra sanoi? Ei niin, että saatte syödä kaikista paratiisin puusta. Ei se ole niin hebreassa. Se sana on käskysana kaksinkertaisesti. Syömällä syökää kaikista paratiisin puista. Kaikista paratiisin puista. Kaikki niistä puista, jotka kuuluu paratiisin puistoon.
pitää syömällä syödä. Ja ensisijaisesti se keskellä paratiisia oleva puuha on elämänpuu. Mutta sitten siitä puusta, joka on se tiedonpuu, eli siitä puusta ei saa syödä. Se ei kuulunut muuten paratiisin puustoon. Se oli muualta pantu siihen koetukseksi. Se ei kuulunut siihen sarjaan. Siinä oli jotain outoa. Ensimmäinen, jos luette sen hebraaksi, mä en tiedä miten käännöksissä on, mutta jos luette sen hebraassa tarkkaan, niin ensimmäinen käsky oli syödä syömällä kaikista paratiisin puista. Siinä etukärjessä on se elämänpuu. Eli kun ei syöty elämän puusta, tuli vetoroima siihen väärään puuhun. No, eikä he ollut ehtineet syödä elämän puusta vielä. Se ensimmäinen synti oli laiminlyönnin synti, ettei syöty syömällä kaikista paratiisin puusta, mutta mentiin sitten syömään kielletystä puusta. Tässä se on. Viimeinen sukupolvi on enemmän hekumaa kuin Jumalan rakkauden rakastajia. Meidän tulee olla Jumalan rakkauden rakastajia, joka rakastaa Jumalan rakkautta, rakastaa kaikkea, mitä tämä rakkaus edustaa. Ja roomalaiskirjan sanojen mukaan rakkaus ei tee lähimmäiselle mitään pahaa. Se on lain, Toran ja Jumalan ohjeiden ja opetuksen täyttymys. Eikö ole mielenkiintoista? Viimeisen sukupolven tai lopunajan sukupolven suurin ongelma on se, että ollaan armon kieltäjiä. Tämä sukupolvi on armon kieltäjiä, eikä rakasteta Jumalan rakkautta, vaan mennään etsimään muuten sitten hekumaan, kun ei oteta ensin elämän puusta. Nyt pikkusen mennään aivan hetkeksi täältä sitten tänne filippiläiskirjeeseen. Ei filippiläiskirjeeseen, kun mennään ilmestyskirjaan. Ilmestyskirjaan ja täältä. Mä nyt ymmärrän, ei ole arameaa hyllyssä ja että tää on vähän ehkä teille vaikea uskoa, että sanotaanko siellä näin. Mutta mä en valehtele, siellä sanotaan. Okei. Nyt ilmestyskirja ja sieltä luvusta 3. Täällä on ne kauniit sanat. Täällä on ne kauniit sanat Filadelfian seurakunnalle. Ja Filadelfia, eikö Filadelfia tarkoita se on sitä rakkautta, joka on, sanotaanko se suomeksi veljesrakkaus, vai lähimmäisen rakkaus, vai näin. Ja Filadelfian seurakunnalle, seurakunnan enkelille kirjoita, näin sanoo pyhä totinen, jolla on Daavidin avain. Hän, joka avaa, eikä kukaan sulje, ja joka sulkee, eikä kukaan avaa. Eikö se ole valtavaa, että saa olla pyhän hengen johdossa? Kun Herra avaa, kukaan ei voi sulkea. Mutta kun hän sulkee joskus Daavidin avaimella, kukaan ei voi avata. Tämän tähden me rukoillaan Jumalan tahdon mukaan. Koska taivaallinen isämme, vain hän tietää, mikä on parasta. Me rukoilemme sanan mukaan. Ja sitten, minä tiedän sinun tekosi. Jos teillä on joskus aikaa ja käytte kaikki nämä 7 kirjettä läpi, niin Filadelfia on ainut kirje, jossa Herra sanoo vaan näin, minä tiedän sinut tekosi, ja sit ei kajoa mitään mihinkään näihin tekoihin. Kaikille muille hän sanoo, minä tiedän sinun tekosi, että olet näin ja näin, tai olet siellä, tai teet sitä. Mutta Filadelfiassa hän sanoo vaan,
minä tiedän sinun tekosi, eikä näistä teoista puhuta sitten enää muuta. Koska Herran suhde Filadelfiaan on rakkauden tasolla. Se on rakkauden tasolla. Se on aivan jossain muualla. Niin kun, jos mä vertaan suhdettani vaimooni, niin ei mun suhteeni hänen riippu siitä, että ehtikö hän käydä kaupassa vai ei. Kyllä se auttaa, jos hän ehti käydä. Jos hän ehti, niin en minäkään. Mutta ei se ole tästä, mitä hän teki ja ei tehnyt. Vaikka teot on tärkeitä, mutta Filadelfian kohdalla se on se rakkaussuhde, josta tulee sitten se oikea teko. Ja sen tähden hän ei edes tarvitse puuttua tässä siihen puoleen, vaan hän sanoo näin. Vaan minä tiedän sinun tekosi. Katso, minä olen avannut sinun eteesi oven, eikä kukaan voi sitä sulkea. Sillä tosin on sinun voimasi vähäinen, mutta sinä olet ottanut vaaren minun sanastani, etkä ole minun nimeäni kieltänyt. Vaikka Filadelfialla on vähemmän voimaa ja Laodikealla on sitä rikkautta, Herra sanoo, minä tiedän, sinun voimasi on vähäinen. Sulle ei ole suuria lukumääriä, sulle ei ole suuria rahakassoja jossain pankeissa. Sulle ei ole näitä avaimia, millä tämä maailma pyörii. Sun voima on vähäinen, mutta sä oot ottanut vaarin minun sanastani. Etkä ole minun nimeäni kieltänyt, kuinka valtavaa tämä on. Ja sitten tulee tämä lupaus, että ne, jotka tulee jopa Saatanan synagogasta, niin ne, jotka sanovat olevansa juutalaisia, jotka ole, vaan valhettelevat, niin katso, minä olen saattava heidät siitä, tulevat ja kumartuvat sinun jalkoisi eteen ja ymmärtävät, että minä sinua rakastan. Ja tämä ei muuten tarkoita niitä kadonneita juutalaisia, jotka palaa omille juurelleen, vaan tarkoittaa niitä, jotka pilaa juutalaisuuden jumalattomuudella. Mutta nyt emme mene tähän. Ne sanoo, että me ollaan juutalaisia ja ne harjoittaa julkijumalattomuutta tai muuta jumalattomuutta. Nyt hypätään pikkusen tässä vielä tänne psalmiin 45. Psalmi 45. Tämä on juuri valtava asia. Ja en tiedä, oletteko ihmetelleet tätä rinnastusta. Me ei mennä paljon tähän rinnastukseen, mutta kun me ollaan nyt tässä Filadelfia-käsitteessä, niin tehä tiedätte, että sanalaskut 31, siellä on yksi kuva vaimosta, että kelpo vaimon, kuka löytää juutalaismaailmassa, sitä luetaan aina sabatinaattona, ja se on tosi kaunis selistys vaimosta, joka tekee niin kovasti töitä ja on niin uuttera ja ei hellitä kättänsä ahkeruudesta ja auttaa perhettä ja tekee kaikkea, tekee sitä, tekee tätä. Mutta on aivan erilainen kuva se, kuin psalmi 45 kuva. Psalmi 45 kuvassa ei puhuta mitään tämän vaimon suorituksista, mutta hänen kauneudestaan ja hänen vaatetuksestaan. Kun valmistuin Raamattukoulusta vuonna 1974, ja silloin se mies, joka antoi sen puheenvuoron siinä, kaikille meille, jotka valmistaudumme, meillä oli puvut päällä ja raka kaulassa ja siniset takit päällä tai mitä ne nyt oli. Ja se oli jännittävä hetki, kun meillä annetaan saatesanat. Nyt Raamattukoulu on käyty läpi. Nyt saatesanat elämään. Ja tämä mies, joka oli yksi näitä opettajia, joka aina opetti Johanneksen evankeliumista.
Hän ei koskaan opettanut mitään opetusta, jos ei sinulla ole Johanneksen evankeliumista jotain. Hän osti kaikki kirjat, mitä hän löysi koko maailman kirjastossa, jotka liittyivät Johanneksen evankeliumiin. Se oli seinä täynnä sitä. Mutta hän ymmärsi tiettyjä asioita. Ja hän sanoi näin. Nyt teille annettava haaste on tämä. Tulkaa siksi, mitä te jo olettekin. Taas hän sanoi sen englanniksi, become what you are. Tulkaa siksi, mitä te olettekin. Eli tulkaa siksi, mitä Herra sanoo, että te olette. Ja tämä oli sana, jota en koskaan unohtanut. Ja seuraava puhuja sanoi näin. Kun olemme kerran sen suuren arvosteluistuimen edessä, jota Messiaan tuomioistuimeksi kutsutaan, niin silloin meitä kohtaa tämä kysymys. Miksi te olette tulleet? Ja sitten, mitä te olette tehneet? Näitä asioita katsotaan ja sitten annetaan palkinto sen mukaan. Mutta muistan sen läpi elämäni, kuinka hän sanoi ensiksi, miksi olette tulleet, what you have become, hän käytti tätä sanaa. Nyt psalmissa 45 on tämä, miksi me olemme tulleet, mitä me olemme. Ja sananlaskut 31 on se vaimon kohdalla se, että mitä tehdään. Nämä on äärettömän tärkeitä kysymyksiä. Mutta se ensimmäinen on kuitenkin se, miksi olemme tulleet. Ja sitten katsotaan hetki tätä ihan pikkusen raapastaan. Psalmi 45. Veisuun johtajalle veisataan kuin liljat. Miksi veisataan niin kuin liljat? Missä niitä liljoja on? No, liljojahan on, korkeassa versiossa puhutaan laaksojen liljasta. Sitten siellä temppelin edessä, kun on ne kaksi pylvästä, siellä on liljakehysteet. Ne on laaksossa ja ne on pylväinen päässä. Liljat puhuu ylösnouseesta Messiasta. Ylösnousemuksesta tulevasta voimasta, hyvyydestä, armosta, pyhyydestä, sitä joka tulee ylösnousemuksesta käsin, se menee syvimpiin laaksoihin. Ja tämä todella veisataan kuin liljat, koska vain ylösnoussut Messias voi tehdä meistä sellaisia, mitä tässä pitäisi olla. Ja kun tämä on korahilaisten laulu, maskil on semmoinen, josta saadaan opetusta. Korahilaiset oli ne, joiden olisi pitänyt kuolla siinä isän kanssa siinä kapinoinnissa, mutta jotkut niistä ilmeisesti pääsi pakoon. Ja ne, joiden olisi pitänyt kuolla siinä Korahin kapinassa, Herra armossaan antoi niistä joidenkin päästä pakoon. Ja ne korahilaiset kirjoittaa niin kauniita asioita kuin mahdollista. Niissä on, ne ei ole armon kieltäjiä. Amen. Ja sitten ihan pari asiaa ennen kuin päätetään. Minun sydämeni tulvii ihania kauniita sanoja. Ja sitten käännökset sanoo, kuninkaasta on minun lauluni. Valitan, mutta mun täytyy olla eri mieltä käännösten kanssa tässä. Luette sen hebraaksi, niin se on niin, että kuninkaalle, eikä kuninkaasta. Minä lausun asiani tai sanani kuninkaalle. Tai minä kerron tekoni, lausun tekoni, maasai, tekoni kuninkaalle. Tämä on näkymä Messiaan tuomioistuimesta. Ja tämä on niin valtava kuva. Mä en mistään selitysteoksista tätä löytänyt. Mä vaan luon sen hebreaksi ja yksi kaksi mun silmäni avautui. Hebrea on oikeassa. Tämä on kuvaus Messiaan
tuomioistuimesta uskoville. Ja tämä on niin vapauttava sana, että se ihan ihmetyttää. Ja sitten, minun kieleni on kerkeä kirjurin kynä. Tämä alkaa kertoa tämä morsian tässä, mitä hän on tehnyt. Ja se kertominen päättyy hyvin lyhyeen. Kun hän kertoo ja katsoo kuninkaan kauniita kasvoja ja silmiä, hän alkaakin ylistää tätä kuningasta. Ja siihen loppuu se kertomus, että mitä minä olen tehnyt. Että mistä sinä tiedät, Herra. Ja sitten tässä on näin, että sinä olet ihmislapsista ihanin. Messias, kuningas. Sinä olet ihmislapsista kaunein, ihanin. Ja sitten armo, suloisuus, okei, se on suloinen käännös, mutta se on armo. Hesed on vuodatettu sinun huulillesi. Sen tähden Jumala siunaa sinua iankaikkisesti. Miksi hän painottaa tässä sitä armoa, joka on Messian huulilla? Koska tämä morsian ymmärtää, että kaikki mitä minä olen nyt tässä, ja jos mitä olen tehnyt, antanut lasin, kylmää vettä janoselle, rohkaissut jotain hyvällä sanalla, mennyt johonkin, mihin hän on lähettänyt auttamaan, evankelioinut jotain. Ja kaikki tämä, se johtuu siitä, että saatiin kuunnella näitä armon sanoja, jotka on vuodatettu hänen huulilleen, ja sieltä ne vuosi meihin, ja sieltä ne muutti meidän sydämme. Eli siitä selitys hetkestä, missä selitetään niin kuin Herran edessä, miten tämä elämä on. Ja Herra niin kuin kyselee, että miten tämä on, mä haluan nyt palkita sua, mitä sä sanoisit tilanteesta. Ja me aloitetaan sanoa, se tulee muodostua ylistyskokoukseksi, koska morsian osaa rakastaa häntä. Ja se tulee ylistykseksi. Sen hetken ei tarvitse olla meille semmoinen kauhun hetki. Mutta se voi olla kauhun hetki sellaiselle, joka ei tehnyt Herransa tahtoa ja ei mennyt, mihin Herra olisi lähettänyt. Mutta se taas johtuu siitä, että ei otettu vaarin sanasta. Mutta ei tarvitse olla sitä. Ja sitten se menee siihen, että sinä olet kaunis. Ja sitten morsian sanoo, pane nyt miekka vyöllesi, sinä sankari. Ja ala ratsastaa. Eli toisin sanoen, katsotaan sieltä taivaasta, että mennään nyt puhdistaa se häähuone. Ota miekka ja nyt puhdistetaan maa, eli tämä häälattia, että päästään häihin. No niin, siis näin kaunis on tämä asia. Ja se voi olla näin kaunis. Sitten mennään Juudan kirjeeseen. Tämä Juudan kirja antaa meille kauniin ajatuksen, miten me voidaan tämä päättää. Ja tämä on niin lohdullinen kuin voi olla. Jehudan eli Juudan kirje. Ja suomalaisessa sitä on survottu tuo Jaakobson loppu, että se aina mua sekoittaa. Joo, Jaakobin, Juudan kirje, jakeet 24 ja 25. Tämä koko kirja kannattaa lukea, koska siinä on myös tätä tervettä varoituksen sanaa, mutta hän päättää sen siihen, että meidän tilanteemme voi olla parempi kuin niillä, jotka menee ajan hengen mukaan, sen minä hengen mukaan. Meidän tilanteemme voi olla tämä, jake 24-25, mutta hänelle, joka voi varjella teidät lankeamasta. Minä uskon tähän. Ja asettaa teidät nuhteettomina, riemuitsevina kirkkautensa eteen. Hänelle ainoalle Jumalalle ja meidän pelastajallemme ja elämämme antajalle Herrallemme Jesualle Messiaan kautta. Hänelle kunnia, majesteetti, voima ja valta ennen kaikkia aikoja ja nyt. Ja iankaikkisesti aamen. Eli hän voi asettaa meidät nuhteettoman, että ei ole mitään kuule sua vastaan. Sä toit kaikki synnit mulle, ne on katettu Messian verellä. Ja nyt saan palkita sinut.
Silloin me saamme olla riemuitsevina hänen kirkkautensa edessä. Mä sanon, että me voidaan päättää tähän jakeeseen, mutta meidän täytyy vielä yksi auttaa. Lukas 21.36. Ja vasta viime viikolla mä sain ihan uuden näyn tähän jakeeseen, niin kuin uuden toivon tässä Herran odottamisessa. Mä en voi muuta kuin olla toivorikas tässä asiassa, vaikka itsessämme olemme täysin nollat, mutta hänessä me olemme pyhät. Lukas 21.36. Valvokaa siis joka aika ja rukoilkaa. Valvokaa joka aika ja rukoilkaa, että saisitte voimaa paitaksenne kaikkea tätä, mikä tuleva on. Eli näitä, mitä tässä lueteltiin. Ja seisoaksenne ihmisen pojan edessä. Ja mä ajattelin, että mikä tämä on, että seisoa ihmisen pojan edessä. Että mikä tämä ei ole vaan tämä lauseke. Että nyt mennään sinne hänen eteensä. Vaan tämä on juuri se, mikä oli ensimmäisen Adamin kohdalla. Ensimmäinen Adam, eli ensimmäinen ihminen, kun vaimo tuotiin hänen eteensä, Hawa, eli Eeva suomeksi. Kun Hawa tuli hänen eteensä, Adam sanoi, tällä kertaa, hebraaksi se on sothapaam, tällä kertaa tämä on liha minun lihastani ja luu minun luustani. Eli nyt se ei ole joku leijona tai tyhmänäköinen karhu tai apina, vaan tämä on nyt ihan mun näköiseni, joka sopii minulle. Se on erilainen, mutta se on samanlainen. Tämä on minun vastapuoleni, mun peilikuvani silleen. Ja kun me seisotaan ihmisen pojan edessä, niin hän sanoo, te ette olleet armon kieltäjiä, etkä Jumalan rakkauden, vaan Jumalan rakkauden rakastajia. Ja hän näkee oman kuvansa meissä. Siksi hän haluaa meitä. Ja hän sanoo, valvokaa ja rukoilkaa. Mä en ikinä opeta tätä aietta Jesuan tulemuksesta tämän valvomisajatuksen ulkopuolelta. Koska vapahtajat sitä painotti. Mutta on niin valtava asia. Tämä on maailman suurin asia. Me saadaan katsoa häneen ja kohdata se sama rakkaus, joka tuli ristiltä. Mutta joka päivä meidän pitää ottaa sitä vastaan. Koska hänen käskynsä ei ole raskaan. Me seurataan hänen rakkauttansa ja hänen käskyjänsä. Ja silleen hän tekee meissä sen, että me saadaan olla riemua täynnä sinä hetkenä. Mä uskon tähän. Mä uskon, että me voimme olla riemua täynnä, kun me ollaan hänen edessään. Älkää altako paholaisen valehdella itsellenne, että se ei voisi olla riemullinen hetki. Amen.